8.7. on saanut tämän. Katso uudeksi, minä teen kaiken. Vielä on tuleva aika, jolloin kansa kiittää ja kumartaa minua, elävää Jumalaa. Vielä on tuleva aika, jolloin vanhurskaat loistavat niin kuin tähdet pitäessään tarjolla Jumalan sanaa. Minä olen kaikki valtias, mieti sitä minun lapseni, mitä se tarkoittaa. Opi luottamaan minuun ja minun voimaani. En minä ole niin kuin ihmiset. Katso rakkautta minä vuodatan kansani ylle, että se tekisi niitä tekoja, joita minä olen antanut sille tehtäväksi. Lähimmäisen auttaminen, laupeus ja armahtavaisuus ovat Jumalan kansan tekoja, joita varten minä olen antava rakkauteni ja voimani. Minä katson niiden puoleen, joilla on nöyrä sydän minun edessäni, ja jotka etsivät alati minun kasvojani. Kuulkaa, kuinka minä puhun jokaiselle teistä. Antakaa aikaanne minulle ja kuunnelkaa, mitä minä teille sanon. Minä tahdon nostaa teitä työhöni, sillä aika on paha ja minun rakkaani nukkuvat. Voi kuinka minä itken omieni puolesta, kun he eivät tahdo viettää enää aikaa minun kanssani, maan ja taivaan luojan. Mikä heille on tärkeämpää kuin tämä? Olen antanut teille aikaa, olen kutsunut teitä yhteyteeni monta kertaa, mutta on kuin puhuisin tyhjille seinille. Miksi te ette kuule? Kerran minä vielä muutan kaiken, mutta te tulette katumaan sitä, miten kova teidän sydämenne on, minua kohtaan ja lähimmäistänne kohtaan. Armoni aika on käymässä vähiin. Morsiameni puhdistus on käynnissä, ja ketkä tahtovat luopua synnistä ja itsekkyydestä, ne minä puhdistan ja valmistan palveluksen työhön, viimeiselle elopellolle. Katso, aika on lyhyt tehdä työtä, nyt on jo kiire. Älä enää nuku lapseni, älä enää elä itsellesi. Tämä maailma tahtoo sinun elävän itsekkäästi, mutta se ei ole ollut minun tahtoni koskaan. Te ette voi elää tämän maailman tahdon mukaan, jos te seuraatte minua koko sydämestänne. Ja minä tahdon kaiken. Ei minulle riitä osa teidän sydämestänne. Minä tahdon kaiken. Enkä minä vaadi lapsiltani sellaista, mihin he eivät kykene. Minä annan voimani niille, jotka ehyellä sydämellä minua seuraavat. Antakaa kaikki kiitos ja kunnia ja ylistys minulle. Minä siunaan ne, jotka kulkevat kiittäen. Lapseni, aina on aihetta kiittää. Kiitos uhriin minä mielistyn. Tee parannus, lapseni, jos et elä kiitoksessa ja ylistyksessä. Oli tilanne millainen tahansa, kiitos avaa tien minun tyköni, ja sinä saat avun nopeammin kuin uskotkaan. Luota minun lapseni, enkö minä tahtoisin vain parasta lapsilleni, rakkailleni. En minä teitä kiusaa, vaan ohjaan teitä oikeaan suuntaan, kulkemaan koko sydämisesti minun tietäni, ja se tie on kaita, joka vie pelastukseen. Se tie on kaita, ja harvat ovat ne, jotka sitä tietä tahtovat käydä. Lapseni, tule minun eteeni totuudessa. Tuo minulle kaikki asiat, jotka olet pitänyt vain itselläsi. Luovuta kaikki minulle ja minun hallintavaltaani, niin minä muutan kaiken. Minä autan sinua. Olen vain uskollinen loppuun saakka.